Vittu, kuin vaikeeta tää on. Nyt pitää mennä sille teijä kiinni. Mä saan nyt ammuttua tän, tuo pitää piilottaa jonnekin toi. Oota, joo mä saan tänne. Nyt mä pitää ampua tuo kamera tosta. Ja kun tuolta alhaalta tulee toi, niin me ammutaan ja se kannaa se jutun tuohon. Nyt on 2 hälytystä kiinni ja tossa ei oo kameraa enää. Nyt me niinku päästäis tavallaan niinku, oota, onko sulla porakonetta? Hei, se kassi varmaan kannattaa muuten hakea nyt. Joo, mutta tää pitää porakonetta ottaa. Hei, ota. Ei pitää. Ei. Ota, mä käyn etsiä se skannerin tällä. Alanko poraa? Joo. Ammu sit se yksi tyyppi sieltä, kunhan se tulee. Ota, mä voin tehdä tää. Nyt mä ammuttiin. Meillä on tää pankkikoitti. Meillä on tää koitti nyt tähän pankin niinku oven. Se kassi. Tuolla on muuten kamerat se heti kun menet sitä niin oikealla puolella. Meidän pitää ekaksi saada nuo hälytykset kiinni ja mä tiedän miten me saadaan ne kiinni. Se on varmaan tarpeeksi hyvässä piilossa. Ota, mä teen tälle. No se ei se, oota. Nyt se on kiinni, nyt on molemmat sidottu tolleen. Tosta on joku ukkeli. Missä? Täällä, tän pankkiholvin vieressä. Nää kattoo tää papereita. Ammunko mä se? Älä. Et sit kun ne tulee ne vitu. Ei kun tarviiks meidän mennä tästä tänne niinku tänne? Ei ehkä. Oho! Mä löysin sen koodin, millä mä saan ne hälytykset kiinni. Häh? Mä löysin koodin, jolla mä saan hälytykset kiinni. Ei kannata sitten mennä tonne. Varo, tuolla on sitten ihmisiä tuolla. Joo, mut mä käyn ottaa täältä Tuolla hälytykset sitten kiinni. Sielläkin on ihmisiä. Joo, mut mä pistin ne kiinni. On vahingossa. Nyt on hälytykset kiinni, nyt mä voin katsoa vaan tehdä tällain. Mä voin tehdä tällain. Aloita ovi auki. Pistä ovi kiinni. Noniin. Nyt tehdään tälleen. Ota muuta porakoneen. Ei kannata, se tekee liian kovaa ääntä, jos... Ootas. Oota, missä täällä on semmonen... Tossa. Se on tossa. Ja mutta missä täällä on semmonen juttu, että kun sen kun skannaa, niin... lähtee kiinni. Se on tossa oven vieressä. Joo, mutta se missä on punainen, niin se on käytetty jo. No se on toi sitten tossa holvin vieressä. Tossa. Tavallaan me voitais vaan tehdä tää. Haittaako jos tuo poliisi tulee tähän? Ja kunhan me skannataan tuo koodi. Mä teen vaan tälleen. Mä voin vaan... Mä saatin tää kiinni. Mä saatin tää kiinni. Säkki. Tehdään vaan tälleen. Ammu se niin. Mä otan tää ostoskärry tänne. Ammu. Kato tää. Ota ne tohon säkkiin. Tähän mahtuu enemmän. Lähetään. Tarvittu toinen säkki. Ei, lähetä. Ota nuo kullat tosta vielä, ota nuo kullat vielä tosta. Kyllä nää pysyy. No niin sit lähetä. Lähetä autolle. Näitä, oota. Mä pakkata kassin, viimeiset rahakin pitää ottaa mukaan, ymmärrät sä? Poliisit on tossa pihalla. Mutta en nähnyt vielä, ne tulee tosta etuovesta. Katsotaan paljon tässä. 60 tonnia tuli tästä.
Mm. Oot tossa. Jatka. $89 tonne. Noniin. Mikä mappi? Tämä. Okei. Meidän pitää ottaa joku Lamborghini tyylin täältä tallista pois. Mm. Ai ja miss vitus me on... Oota. Noniin. Oota, älä vedä, siinä on kamera. Mitä jättää vaan tää tänne? Piilo. Mennään vaan äkkiä siellä läpi, mennään läpi. Missä mun porakone? Tuu tänne. No se tulee. Se tulee tänne. Powerboxit. Mitä? Mä käsin keltaisen bokseja. Kalapatoksi hyökkää! Kalapatoksi hyökkää! Kato taakse! Hei. Takatakin tulee. Ei juokse vielä, ei oo ketään, takata tulee sittenkin. Jäi. Auto, mie kuolen. Joo. Nyt pitää ottaa näitä ammuksia tästä nyt kun mennään. Ei oo tullut vielä pommityyppi tänne. Ei kun nyt tulee. Eipä tullutkaan. Auta helvetti! No minäkin toivottaisin vähän täällä niinku pikkusen kättä pidempään. Joo vielä, se on nyt ihan perimmäisessä paskassa toi. Nyt on talliovi auki. Tuu. Paina. Noniin, lähetä. Jos tää auton päälle menee, niin se ei osu. Noniin. Nyt pitää tehdä tälleen. Köydin täältä. Ammun niitä. Ammu. Auta. Missä niitä on? No täällä on yksi seuraava juopäin. No niin kato, nyt se auto lähtee liikkeelle. Nyt se lähtee tonne. Takana. Ammuksia.
Auta, näitä on aivan saatana. Joo, me on auttanut tässä koko ajan. Nää kaikki on kuolema, eli tuollakin tulee vielä yksi. Meillä on ihan kohta se auto tässä. Meillä on ihan kohta se auto tässä. Mulla on melkein yhtäkään ammusta. Nyt on nyt. Mullapa ei saa yhtä ammusta enää. Nyt me päästään tää ihan sekunnin päästä läpi. No niin. Joo, mennään nyt tänne autoon. Mennään punaiselle napille. Joo.